Speedboat Evolution Akselilta seuraavana tulossa toiseen aikaan jo yritykseensä. Speedboat Evolution Akselilta alkaa siellä olemaan valmista. Kilpailija on valmiina, onko laitteisto valmiina? Laitteetkin on valmiina, joten eiköhän laittaa homma käyntiin. Axel Speedboat Evolution lähtö 2. Woo! 2.47. Oh, ja. Se on varmasti tälle 20 metrin radalle uusi maailman ennätys. Ei juuri. Pakko kysyä noin alan Grand Old Manin, Hey, Ernie, lift up miltä toi your- äskeinen suoritus sun mielestä näytti? Se on just sitä,